No niin, heippa rallaa, se on Sögren Mikko täällä, valmennusyhtiö Varapuu. Edellisessä videossa käytiin läpi teistä rahan managerointimallia, millä tavalla sitä omaa taloutta kannattaa ohjata. Tämä on tavallaan jatkovideo sille, niin kannattaa katsoa tuo edellinen video ensin, jotta pysyt paremmin kärryillä, että mistä tällä videolla puhutaan. Eli tämän videon aihe on se, että miten tuota rahan managerointimallia kannattaa käyttää parisuhteessa, ja tällä videolla on lopussa myöskin yllättävä käänne, eli pysyhän kanavalla. Rahan managerointimalli toimii siis lyhyesti niin, että kun se palkka tulee yhdelle tilille, niin sä aukaset niitä eri pankkitilejä 10% sijoittamiseen, 10% säästämiseen, 10% kulutukseen ja 10% opiskeluun ja näin edelleen. Siitä puhuttiin siis viime videossa. No nyt miten tämä malli toimii parisuhteessa, niin kannattaa tietysti ensinnä miettiä se, että onko teillä ylipäätään yhteiset rahat siinä perheessä vai hoitaako molemmat omat raha-asiansa, mutta jos on yhteiset raha-asiat, niin silloin kaikki muut tilit voi olla yhteisiä, mutta sen lisäksi kannattaa olla niin, että molemmilla tämä kulutustili on henkilökohtainen, jolloin sillä omalla kulutettavalla rahasummalla, mikä siihen sitten kuukausittain on määritelty, onko se sitten 10% tuloista vai 5% vai kiinteä 100 tai kiinteä 200, mikä se nyt kelläkin on, niin sen voi sitten käyttää oman päänsä mukaan, että siitä ei tarvitse siltä puolisolta kysellä. Että sillä rahalla voi pitää hauskaa ja niin kauan kunhan on hauskaa ja mennään tavallaan tietysti, tai siis ei tavallaan, vaan ilman muuta mennään avioliittolain puitteissa, että niin kuin sen mukaan, mutta niin kuin tärkeintä on se, että on hauskaa. Että jos toinen haluaa lentää helikopterilla ja toinen haluaa ottaa 2,5 tuntia hierontaa, niin antaa mennä, kunhan siis siitä rahasta nautitaan. Kannattaa myös katsoa se 80-20 video. Siinä puhutaan nimenomaan siitä, että mihinkä sitä rahaa kannattaa käyttää, että saa niin kuin parhaimman nautinnon ja eniten hyötyä siitä rahasta irti. No, tässä on tietysti semmoisia juttuja, että mitäs jos nyt niin kuin pariskunnalla on erikokoiset tulot, niin vaihtoehtoja on käytännössä 2. Ja ajatellaan niin, että meillä on puoliso A, joka tienaa 2 000 ja puoliso B, joka tienaa 3 000. Ja nyt se vaihtoehto 1 on tässä siis se, että molemmat ottaa niistä omista tuloistaan sen 10%. Ja näin se tarkoittaa siis puolisolle A sitä, että 200 € jää kulutukseen ja puolisolle B 300 € rahaa kulutukseen. Tai sitten tässä vaihtoehdossa 2, niin nämä 200 plus 300 lasketaan yhteen, josta tulee 500 ja sitten se jaetaan 2, eli molemmille sama 2,5. Eli vaihtoehdossa 1, 200 ja 300 tai vaihtoehdossa 2, niin sillä tavalla, että 2,5 molemmille. Ja nyt seuraa se pieni vinkki, joka on siis se, että jos sä oot se isompi tulonen ja se puoliso ei ole tätä videoa katsomassa, niin silloin tietysti kannattaa suosia tätä vaihtoehtoa 1. Mutta jos sä oot se pienempi tulonen teidän pariskunnasta, niin silloin tietysti kannattaa iltapalapöydässä ehdottaa vaihtoehtoa 2, että eikö se olisi reilua, että 2,50 per nenä, niin silloin toimii homma parhaiten. Nyt seuraa se yllättävä käänne. Tuossa alla on kommenttikenttä, niin pistäpä siihen, että millä tavalla teidän parisuhteessa raha-asioita on hoidettu, onko yhteiset rahat vai onko rahat erikseen, ja myöskin se, että onko erilliset hurvittelutilit vai pyöritetäänkö koko perheen taloutta sen yhden ainoan pankkitilin kautta. Epäilen, että se malli ainakin herättää aika paljon keskustelua ja erimielisyyttä, mutta alle kommenttia ja nähdään seuraavissa videoissa. Moi!